Onpahan ollut taas kyllä pörssivuosi. Mutta Tuomas, sehän on vasta helmikuu. Tää? Tervetuloa taas Traders Clubin pariin. Täällä Jukka ja Tuomas jälleen kerran keskustelee osakemarkkinoista ja siitä, että miten me kaikki voitaisiin tehdä parempia tradeja. Ihan älytön pörssivuosi ollut tähän mennessä, vaikka on ollut vasta kuukausi takana, niin meillä on ollut vaikka minkä näköistä happeningia ja koko ajan tulee oikealta ja vasemmalta uutta jotain hämmentävää, ihmeteltävää ja täällä me nyt sitten joka viikko taas ihmetellään, että mitä nyt tällä viikolla taas. Joka viikonloppu saa tosiaan jännittää, että mistä pörssi avaa silloin tulevana maanantaina. Aikamoisia tapahtumia ollut tänä vuonna. Vuosi alkoi sillä, että Jenkeissä oli terroristihyökkäys New Orleansissa. Sen jälkeen Kaliforniassa isot metsäpalot. Sen jälkeen jännitettiin noita Trumpin virkaanastujaisia. Sen jälkeen DeepSeek sotki markkinoita. Ja nyt sitten noi tariffisodat syttyi tuossa viikonloppuna ja ehkä pääsi pikkasen lientymäänkin tuossa maanantain aikana, mutta aikamoista hulabaloota. Mutta kaikesta tästä huolimatta, niin loppupeleissä SP500 on aika lailla samoilla tasoilla kuin vuoden alussa. Ja täältä se SP500 nyt sitten näyttää täällä päiväkynttilöillä, ja niin kuin kuvasta näkyy, niin ollaan sahattu tässä jo monta kuukautta oikeastaan. Sillä on tämmöistä sivuttaisliikettä. Toki ylös ja alas on menty isojakin liikkeitä, mutta lopputulos on se, että tämän vuoden aikana niin ei olla oikeastaan liikuttu. Joo, jos palataan siihen viime viikkoon ja siihen maanantaihin ja yllättävän DeepSeek-uutiseen, niin silloin me nähtiin kuitenkin aika vahva palautuminen jo se maanantai-päivän aikana ja oikeastaan loppuviikko valuttiin ylöspäin. Perjantaina jo alettiin lähentelemään näitä kaikkia aikojen huippuja, mutta sitten sen jälkeen kuultiin noista tariffeista ja markkina pelästyi siinä sitten perjantai-iltana ja laski sitten oikeastaan päivän päätteeksi tonne ihan pohjille. Ja siitä sitten avattiin maanantaina taas täältä niin kuin selkeästi 2% alempaa, mutta taas jälleen päivän aikana elvyttiin ylöspäin samaan aikaan, kun kuultiin, että ehkä niitä tariffeja, mitä viikonlopun aikana peloteltiin, niin ei se kuitenkaan ole tulossa voimaan. Eli sekä Meksikon että Kanadan tariffit siirtyy ainakin kuukaudella eteenpäin ja luultavasti sen aikana tehdään jonkunlainen diili, että ne tulee selkeästi pienempänä tai ne ei tule ollenkaan sitten voimaan. No sitten taas tänään meillä on pieni punainen päivä tässä käynnissä, eli nyt taas yön aikana sitten Kiinalle asetetut tariffit, jotka tuli voimaan käytännössä viime yön aikana, niin Kiina asetti vastariffeja. Eli tietyille jenkkituotteille 10-15% tariffit. Googlea vastaan aloitettiin jonkunlainen tutkinta siellä ja jotain mineraaleja ja metalleja kanssa laitettiin kieltolistalle. Eli pientä nokittelua tuossa on käynnissä. Muistuttaa hyvin paljon sitä Trumpin edellistä kautta. Silloin kun me saatiin aina näitä yksittäisiä uutisia ja toinen maa lähtee ikään kuin kostamaan niitä laittamalla jonkun tietyn tuotekategorian uusille tariffeille tai kieltämällä niiden maasta viennin toiseen maahan. Ja silloin saatiin aina lyhyitä liikkeitä alaspäin, mutta loppupeleissä silloinkin markkina jatkoi ylöspäin menemistä. Eli uskon, että vaikka tässä niin kun markkina on tällä hetkellä aika uutisvetoinen, niin kuitenkin nämä dipit toimii ennemminkin ostopaikkoina, jos saadaan niin kun ylireagointeja näihin niin kun uutisiin, niin ne ennemminkin on sitten hyviä paikkoja sitten lisäillä tuolla markkinan puolella. Toki tiettyihin yhtiöihin tai sektoreihin nämä uutiset saattaa tässä pidemmässä juoksussakin osua, jos todella jotain rangaistus tulee ja asetetaan, mitkä vaikuttaa oikeasti siihen yrityksien tuloksentekokykyyn tai koko sektorin tuloksentekokykyyn, että se voi kyllä vaikuttaa sitten, mutta tuolla niin kuin indeksitasolla en näe tällä hetkellä niin kuin suurta riskiä kuitenkaan. No miltä se tariffisota silloin viime kierroksella näytti? Jos scrollataan takaisin tosiaan tuonne vuoteen 2019, niin kuin näkyy, niin täältä selkeästi vasemmasta alalaidasta kyllä suunta on tuonne oikeaan ylälaitaan. Väliin mahtuu isompia korjausliikkeitä aina välillä. Voidaan katsoa prosentuaalisesti. Tuosta on 7% toi ensimmäinen, toinen korjausliike, muutama kuukausi myöhemmin 8%. Eli tuommoisia niin kuin ihan kunnon korjausliikkeitä saatiin kyllä markkinalla, mutta niin kuin näkyy, niin kaikki niistäkin osoittautui silloin ostopaikoiksi. Ja en odota, että tällä kertaa tilanne olisi kovinkaan erilainen.
Korossa vähän sama tilanne kuin tuolla pörssissä, eli ei olla oikeastaan liikuttu nyt sitten vuoden alusta juurikaan mihinkään lopputuloksen kannalta. Toki ylös mentiin kovaa, sitten tultiin alas myös kovaa, ja jos tässä katsotaan nyt USA 10-vuotista, niin liike kävi tuolla 4,8 pinnassa, ja nyt ollaan kumminkin sitten valahdettu takaisin 0,2 prosenttiyksikköä. Kyllä, eli pikkasen noista niin kuin pelottavaan suuntaan menevistä koroista ollaan lähdetty pakittelemaan alaspäin. Tämäkin on hyvä ja mielenkiintoinen spekulaatio siitä, että mitä Trump oikein hakee tuolla tariffisodalla. Että tässä on monta eri asiaa. Tässä on osittain niin kuin voidaan pyrkiä vaikuttamaan noihin korkoihin, voidaan pyrkiä vaikuttamaan valuuttaan, voidaan pyrkiä vaikuttaa siihen, että saataisiin pienennettyä sitä jenkkien isoa alijäämää, tai sitten voidaan myös vaikuttaa vielä ehkä Fedinkin suuntaan ja siihen rahapolitiikkaan, mitä siellä harjoitetaan. Nämä on kaikki oikeastaan kysymysmerkkejä, mihin on selkeätä vastaus tällä hetkellä, ja myöskin niin kuin nämä ensireaktiot näihin tariffeihin saattaa olla erilaisia tai jopa niin kuin se, mitä Trumpi hakee tai Trumpin hallinto hakee, niin ne ei välttämättä vastaa sitä. Esimerkiksi jos puhutaan valuutoista, niin luultavasti jenkit ennemmin haluaisi heikompaa valuuttaa, jolloin heillä niin kuin, kysyntää niin kuin vientipuolella tukisi se. Nythän mennään niin kuin toiseen suuntaan, että samaan aikaan kun laitetaan tariffeja, niin dollari on vahvistunut, mikä sitten taas on ikään kuin parempi näille muille maille, joka tukee niiden kysyntää ennemminkin. Eli se menee vähän niin kuin toiseen suuntaan sitten, kuin mitä noilla tariffeilla saavutetaan. Et mielenkiintoisia kysymyksiä, vähän on vastauksia ja kellään ei tunne olevan niin kuin ihan selkeää näkemystä siitä, että mikä se varsinainen niin kuin vaikutus tai edes se suunta, mitä Trumpi hakee tällä hetkellä näillä tariffeilla on. No miten sitten Euroopan pörssit? Onko siellä näkynyt minkäännäköistä horjumista nyt siitä, että kun Trump on kumminkin pohtinut niitä tariffeja Euroopan suuntaan myös? No kyllä täälläkin etenkin eilen nähtiin jonkunnäköistä liikettä. Tosin Saksakin elpyi tosi vahvasti tuolta eilisestä pohjasta. Taidettiin olla 2% laskussa tuossa pahimmillaan. Ja mitä Euroopan suhteen Trump on puhunut on se, että varmasti tulee jotain ja se spekulaatio on siitä 10% tariffista, kuten Kiinankin suuntaan. Et se on se, mitä tällä hetkellä markkina ehkä ajattelee, mutta niin kuin tästä Saksan käyrästä voi lukea, niin ei ainakaan hirveästi olla sitä pelästytty loppupeleissä. Ja tämä Saksa vaan niin kuin jaksaa yllättää kyllä, että tämä on niin kuin aivan supervahvan näköinen, ja tämähän on ollut vahvempi nyt niin kuin tämän vuoden alussa kuin jenkitkin. Eli varmasti jälleen yllättänyt kaikki vahvuudellaan. Että niin kuin jos vertaa taas Saksaa Suomeen, niin meillä ei kuitenkaan ole niin vahva veto. Että me ollaan toki niin kuin pompattu tuolta joulukuun pohjasta aika hyvin ylöspäin, mutta eilenkin jäätiin selkeästi niin kuin laskuun Helsingin pörssissä, vaikka sielläkin elvyttiin tuolta pohjasta. Ja eihän tämä ole niin vahvan näköinen lainkaan kuin toi Saksa. Että toki tiettyihin yhtiöihin noi jenkkitariffit kyllä purasee Helsingin pörssissä taas. Että jenkit kuitenkin nykypäivänä on Suomelle aika tärkeä markkina. No nyt Trumpin aikakaudella niin varmasti kryptomaailmassa tapahtuu ja sattuu kaiken näköistä, ja Bitcoin, niin se on itse asiassa jopa vähän noussut nyt tämän vuoden puolella, että vaikka sekin on vetänyt tämmöistä sivuttaisliikettä tässä jo pidempään, mutta täällä nämä kryptomaailmassa liikkeet on yleensä vähän isompia, ja niin kuin tästäkin nähdään, niin monesti nämä isot liikkeet on kumminkin sitten ostettu, eli löytyy tuommoisia pitkiä häntiä tuolta alapuolelta, että aina kun yritetään valahtaa tuonne 90 tonnin tasoille, niin ostajat rientää paikalle ja ostaa Bitcoinin takaisin ylös. Joo, tästä on useampi viikko sitten, kun piirrettiin tämä keltainen linja tänne graafille tuohon 92 tonnin kohdille, niin nähdään, että miten tärkeä se on ollut, ja jälleen eilen se oli tosi tärkeä tuolla markkinalla. Aika isoja liikkeitä nähtiin kryptoissa tosiaan. Noin pienemmät coinit, niin siellähän nähtiin aivan valtavia liikkeitä muutaman päivän aikana, 20-30, jopa 40% tuli jotkut alas. Moni myös pomppasi sitten aika paljon sieltä pohjalta ylöspäin. Bitcoin selkeästi on jatkanut paljon vahvempana kuin muut kryptot, ja eilenkin kun nähtiin tuommoinen jopa 10% liike alaspäin, niin se ostettiin heti kiinni ja 10% suoraan ylöspäin. Eli tosi vahvan näköinen käytännössä tämä Bitcoinin graafi, voidaan vertaista sitä vaikka tuohon Ethereumiin, joka sinällänsä niin kuin saattaa olla vielä vahvempi kuin moni näistä muista kryptoista, niin nähdään, että on oikeasti niin kuin laskutrendissä suoraan sanottuna. Ja vaikka tuo eilinen liike, niin siellä oli niin kuin todella massiivista likvidointia ilmeisesti tapahtui, kun stopit paukku siellä hyvin lyhyen aikavälin sisällä, ja moni kryptoista silloin oikeastaan Suomen aikaa yöllä niin romahti.
ja siellä nähtiin niitä ihan valtavia liikkeitä. Ethereumikin sitten taas niin kuin yksi näistä suurimmista ja sen takia ehkä sitten taas niin kuin löysi niitä ostajia siinä sen romahduksen jälkeen ja palautui aika nätisti päivän aikana, vaikka toi niin kuin viimeisten viikkojen liike on tietenkin selkeästi alaspäin. Et jos miettii, missä käytiin tässä joulukuussa, niin käytiin yli 4 tonnissa ja eilen käytiin lähes tuolla 2 tonnissa, että se on kuitenkin tuommoinen puolittuminen tuossa hyvin lyhyen aikavälin sisällä. Että niin kuin näihin muihin nähden tämä Bitcoin näyttää todella vahvalta ja nyt kun on koittanut mahdollisimman tarkasti seurata sitä, että mitä siellä uudessa hallinnossa suunnitellaan, mitä siellä mietitään, niin vaikuttaa siltä, että voidaan olla aika lähellä jonkunnäköistä ilmoitusta siitä, että jenkkivaltio lähtee ostamaan Bitcoinia ja tämä voi olla yksi semmoinen tärkeä triggeri Bitcoinin hinnalle, joka lähtee ajamaan sitä vahvasti ylöspäin. Niin mun käsityksen mukaan ilmeisesti Trumpi ei aja nyt läpi tämmöistä ihan puhtaasti strategista Bitcoin-reserviä, vaan ennemmin semmoista Norjan öljyrahaston kaltaista laajempaa pakettia, minne voidaan ostaa erilaisia lappuja, vähän niin kuin sitten vaikka Solidium Suomessa, että sitten on semmoinen niin kuin sijoitusyhtiö, mikä ostaa erinäköistä tavaraa sinne sisään. Yksi asia myös, mikä on aika mielenkiintoinen nyt ollut kryptomaailmassa, on se, että normaalisti tässä vaiheessa sykliä, niin yleensä nämä altcoinit, ehkä jotkut kutsuu niitä myös shitcoineiksi, mutta nämä kaikki tavallaan pienemmät kolikot, niin ne alkaa jyllää tässä ikään kuin Bitcoin-syklin loppuvaiheessa. Eli jos nyt tämä on se ikään kuin viimeinen hullutteluvuosi, niin ensin raha on valunut Bitcoiniin ja siitä se lähtee sitten hajautumaan pitkin muita erilaisia kryptovaluuttoja. Ja nyt ollaan odotettu sitä altcoin seasonia kuin kuuta nousevaa ja nyt sitten kumminkin niin Bitcoinin tämä tämmöinen niin kuin valtakausi on yllättävän vahva ja tämä graafi kuvastaa siis sitä, että miten Bitcoinin markkina-arvo suhteutuu kaikkiin näihin muihin kryptovaluuttoihin, niin tuossa viime syksyllä, kun nähtiin tuommoinen droppi, niin kaikki kryptotietäjät odotti nyt, että okei, nyt se altcoin season lähtee käyntiin tästä, koska tämä niin sanottu Bitcoin-dominanssi laskee, mutta yhtäkkiä Bitcoinin vahvuus jatkukin entisellään ja lähdettiin takaisin tavallaan nousukiitoon, niin onko niin, että nyt me ei saadakaan tässä syklissä sitä niin kuin altcoin kautta ollenkaan, eli nämä muut kryptovaluutat ei jatkakaan ihan niin vahvoina nyt tässä syklin loppuvaiheessa, mitä ollaan ehkä normaalisti totuttu näkemään. Tai sitten ne innostuu vasta siinä vaiheessa, kun nähdään Bitcoinissa ensimmäiseksi semmoinen kunnon nousukiima, kun jenkkivaltio ikään kuin lähtee siihen taakse. Kaikki muut toimet alkaa lähteä siihen taakse ja niin kuin siinä vaiheessa vasta innostutaan kryptoissa taas ikään kuin siihen varsinaisen hypesykliin, mitä ei oikeastaan olla vielä kuitenkaan nähty, että vaikka isoja liikkeitä ollaan nähty, niin ei olla ehkä semmoisessa hypessä kuitenkaan vielä kuin aikaisemmissa sykleissä, jolloin se voi olla, että se vielä niin kuin odottelee tuolla joidenkin kuukausien päässä tänä vuonna, että milloin ne altcoinit lähtee mukaan tuohon liikkeeseen, niin kuin aikaisemmissa sykleissä ollaan nähty. Mutta sitten takaisin pörssiosakkeisiin ja tuloskauteen, ja tässä meillä takana hieno kaavio taas siitä, että mitkä firmat tällä viikolla julkistaa tuloksensa. Kyllä, eli mielenkiintoinen tulosviikko jälleen edessä. Viime viikolla me saatiin oikeastaan niin kuin iso liuta noista kaikista suurimmista firmoista. Nyt tulee melkeinpä jo loput. Tuttuun tapaan Nvidia, jolla on pikkasen erilainen toi tilikausi, niin raportoi vasta pari viikkoa myöhemmin. Mutta tällä viikolla tosiaan saadaan AMDtä, Googlea, Uberia, Walt Disneyä, Amazonia. Isoja firmoja, mielenkiintoisia firmoja. Että oikeastaan niin kuin tämän viikon jälkeen valtaosa noista jenkkien megakäpeistä on raportoinut, eli vaan se Nvidia jää sitten jännettäväksi tuonne tuleville viikoille. Suomessa me ei olla vielä ihan niin paljon saatu tuloksia. Viime viikolla saatiin ensimmäisiä, saatiin konetta, siellä ainakin koneen osakkeen reaktion perusteella ihan hyvä tulos tuli. Nordeakin taas pompata osaripäivänä pikkasen ylöspäin, vaikka nyt sen jälkeen on laskenut ja Nokialtakin tuli ihan hyvä tulos ja se nousi varmaan 12 kuukauden huippuihin siellä. Eli ihan positiivisia reaktioita noista ensimmäistä tulosjulkistuksista. Tällä viikolla jatketaan mielenkiintoisia yhtiöitä, Nokian Renkaat, UPM, Wärtsilä, Kesko, Sampo, YIT, Konecranes ja siitä eteenpäin vielä tulevillakin viikoilla tulee mielenkiintoisia tuloksia Suomesta. Et Jenkeissä pikkuhiljaa tuloskausi kääntyy laskuun, mutta Suomessa jatkuu vielä ihan mielenkiintoisena. Ehkä jos niin katsoo tuonne viime viikkoon, niin Microsoftihan pikkasen petti odotuksia sen suhteen, että vaikka tulos oli ihan hyvä, niin ohjeistus oli sitten se tekijä, joka petti ja osake tuli alas semmoinen 5% siihen tulokseen. Metalta taas tuli aivan törkeän kova tulos ja jos katsoo sitä Metan osaketta, niin se on about 7-kertaistunut sieltä
2022 karhumarkkinan pohjasta ja siellä tosiaankin näkyy niin kuin se tekoälyn monetisointi oikeastaan ensimmäisenä noista yhtiöistä. Microsoftilla osittain mutta ne 2 yhtiöä on semmoisia, jotka ensimmäisenä on pystynyt alkamaan millään tavalla monetisoimaan tekoälyä. Ja sitten se 3. yhtiö viime viikolta, mihin kohdistuu paljon mielenkiintoa tietenkin aina, on Tesla. Ja siellä niin kuin hyvin kaksijakoinen oli tuo tulosraportti. Eli käytännössä raportoidut luvut menee ihan väärään suuntaan. Sitten taas ne tulevaisuuden odotukset, niin jonkunlaisia valonpilkahduksia siellä. Eli se isoin uutinen Teslan tuloksessa tai raportissa oli se, että yhtiö aikoo käynnistää täysin autonomisen robotaksipalvelun kesäkuussa Austinissa. Ja tämähän on se, mitä periaatteessa 10 vuotta odotettu, että milloin päästään oikeasti autonomiseen ajamiseen. Ja nyt näyttäisi siltä, että toi olisi lupaus siitä, että vaan 5 kuukauden päästä oltaisiin tämmöisessä tilanteessa. Vielä paljon kysymysmerkkejä, koska ei ole niin kuin näyttöjä siitä, että ne autot ajaisi täysin autonomisesti ja Tesla olisi valmis ottamaan vastuun siitä, mitä ne autot tekee, ottamaan sitten kyytiin sinne myös asiakkaita, koska sanottiin, että se on maksullinen palvelu asiakkaille. Eli toi oli se iso ja positiivinen asia. Ja sitten taas tosiaan niin kun tuossa taustalla näkyy noi automyynnin bruttomarginaalit, miten ne trendinomaisesti on tullut tässä pitkän aikaa alaspäin. Et samaan aikaan, kun hintoja on laskettu, niin totta kai marginaalit on heikentynyt. Ja nyt tämä viimeisin tiputus johtuu sit siitä, että Model Y:tä koitetaan varastoista purkaa pois aika halpaan hintaan, koska uusi Model Y alkaa rullaamaan justiinsa linjoilta tuonne toimituksiin, ja sen takia varmasti niin viime kvartaalissa kuin tässäkin kvartaalissa tullaan näkemään niin kuin automyynnin marginaalit tosi heikkoina. Eli niin kuin tuloksen tekonäkökulmasta niin Tesla-tulos oli tosi heikko, mutta lupauksia tulevaisuudesta taas annettiin. Ja tämähän on ollut periaatteessa se trendi tässä oikeastaan viimeisen 2 vuoden aikana, että niin kuin alkaa enenevissä määrin perustumaan niihin tulevaisuuden lupauksiin se osakekurssi. Ja niin kuin taisin joskus sanoa, niin kun osakekurssi on noin 400, niin $100 siitä selittyy automyynnillä, 300 on tulevaisuuden lupauksia. Lyhyellä aikavälillä se näyttää todella kalliilta se yhtiö, PE on reilusti yli 100 ja myöskään niin kuin autonomista ajamista, roboteista tai muista ei ole tulossa juuri mitään liikevaihtoa tänä vuonna niin kuin suhteessa siihen, että tehdään 100 miljardin liikevaihtoa, niin se mitä jo pieni robotaksipalvelu saataisiin tänä vuonna käytiin tai miten sitä saataisiin skaalattua jos ensi vuonna, niin se ei juuri näy siinä tuloksessa vielä ollenkaan. Eli niin kuin lyhyellä aikavälillä superkalliin näköinen, mutta sitten taas ne lähtee toteutumaan nämä lupaukset tekoälystä ja Teslasta tulee jollain tavalla dominoiva yhtiö siellä robotaksimaailmassa ja robottimaailmassa, niin sitten se on taas niin kuin superhalpa se osake. Eli periaatteessa se voi 10-kertaistua. Mutta kaikki on tulevaisuuden lupauksen varassa tällä hetkellä. Me ollaan nyt viime aikoina puhuttu täällä TC:ssä aika paljon tekoälystä ja ihan syystäkin, ja ollaan puhuttu just siitä, että miten firmat saa jotenkin rahastettua sillä tekoälypanostuksella, mitä he on pistäneet ihan järkyttäviä määriä niin kuin rahaa sinne tekoälypuolelle, niin kuinka paljon nämä isot tekkifirmat nyt oikeastaan sitten tänä vuonna tulee pistäneeksi rahaa sinne tekoälypuolelle? Tämä on mielenkiintoinen aihe ja tämä on niin kuin hyvä ymmärtää, mitä tuolla tapahtuu tällä hetkellä, mitä ei käytännössä näy siellä niiden tuloksissa vielä. Eli ne on aivan äärimmäisiä ne summat, mitä tällä hetkellä syydetään rahaa tuohon tekoälykehitykseen. Ja vielä ei ole kuitenkaan niin kuin selkeää kuvaa siitä, että kuinka näin isot panostukset tullaan koskaan saamaan takaisin. Niin kuten äsken mainitsin, niin Microsoftilla ja Metalla on jo niin kuin jonkunlaista tekoälyliikevaihtoa, mutta se ei ole lainkaan niin kuin sen suurusta, mitä ne panostuksetkaan tällä hetkellä on. Ja tässä kuvassa tosiaankin näkyy näiden 4 ison yhtiön CAPEXit, eli käytännössä se investointitahti, mitä tänä vuonna niitä odotetaan. Ja se vaihtelee tuossa niin kuin 60 miljardin ja 100 miljardin välillä. Ja toi on ihan ääretön tahti, eli näiden yhtiöiden nettotuloksetkin keskimäärin on alle 100 miljardia, niin tämä tahti on jotain niin kuin täysin käsittämätöntä ja mitä ei koskaan aikaisemmin olla nähty. Tuossa ylhäällä toi kerroinluku, minkä on kerännyt tuohon, eli toi 4-kertainen Metalla ja 6-kertainen Microsoftilla, niin kuvaa sitä, että kuinka paljon enemmän käytetään CAPEXiin näihin investointeihin versus vuosi 2020. Eli Microsoftilla se on 6-kertainen tuo investointien määrä verrattuna sinne vuoteen 2020, kun oltiin vaan 15 miljardissa.
Ja nyt ihan nopea recappi siitä, että miten nämä investoinnit käytännössä toimii. Eli jos otetaan pyöreä luku, vaikka 100 miljardia, niin yhtiöt, jotka investoi sen 100 miljardia, niin ne poistaa sen investoinnin siellä tuloslaskelmaan tietyn määrän vuosien varrella. Otan helppo esimerkki tähän, että se investoinnin poistoaika on 5 vuotta, eli aina 20%, eli 20 miljardia siitä investoinnista merkataan kuluksi sinne sen vuoden tuloslaskelmaan. Eli se periaatteessa jaksotetaan se investoinnin kulu monelle eri vuodelle. Ja se tarkoittaa sitä, että nyt kun tehdään tämmöisiä ennennäkemättömän kokoisia investointeja, niin ne ei näy siellä yrityksen tuloksessa vielä tässä vaiheessa, kun niitä on justiinsa alettu käytännössä viime vuonna tekemään ja tänä vuonna tehdään vieläkin suurempia investointeja. Jos se investointitahti olisi semmoista tasasta, että joka vuosi tehdään suurin piirtein saman verran, ehkä vähän kasvatetaan sitä määrää, niin se jaksottuisi myös tasaisesti sinne tuloslaskelmaan. Mutta nyt kun tehdään niin kuin ennennäkemättömän kokoisia investointeja, moninkertaisia siihen, mitä tehtiin vielä pari vuotta sitten, niin loppupeleissä se ikään kuin piilottaa osan siitä kustannuksista, mitä siellä yhtiössä tällä hetkellä tapahtuu, ja se siirtää ikään kuin niitä kustannuksia sinne niin kuin vasta tulevien vuosien tuloslaskelmiin. Eli toisin sanottuna se nykytulos periaatteessa piilottaa osittain sitä korkeata kulurakennetta, mitä siellä yhtiössä oikeasti tapahtuu ja miten sitä rahaa oikeasti liikkuu sieltä. Eli käytännössä me nähdään se toki, niin kuin jos me katsotaan kassavirtalaskelmia, niin siellä sitä rahaa palaa tällä hetkellä kovaa tahtia, mutta tuloslaskelman puolella se ei näy, koska ne poistot jaksottuu vasta tuleville vuosille. Okei, katsotaan yksi esimerkki siitä, että mitä oikeasti tapahtuu ja palataan siihen viime viikolla Microsoftin julkaisemaan tulokseen. Siihen liikevaihtoon Microsoft teki 70 miljardia, mikä on kaikkien aikojen ennätyskvartaali. Microsoft ei koskaan tehnyt niin paljon liikevaihtoa yhden kvartaalin aikana. Mitä se taas tarkoitti sitten operatiivisen kassavirran näkökulmasta, on se, että se operatiivinen kassavirta oli 22 miljardia, joka on nousua 18% edellisvuodesta. Mutta koska tällä hetkellä tehdään niin valtavasti investointeja, niin nähdään, että sitten taas se vapaa kassavirta, joka huomioi ne investoinnit, niin oli vaan 6,5 miljardia ja se laski 29% viime vuodesta. Eli samaan aikaan, kun yritys tekee ennätysliikevaihtoa, kasvavaa operatiivista kassavirtaa, niin johtuen näistä massiivista investoinneista, niin itse asiassa se vapaa kassavirta on kääntynyt laskuun, ja ei pelkästään laskuun, vaan oikeastaan niin kuin, voisi kutsua ton kokoisen yrityksen kohdalla niin kuin tuommoisen pienen romahduksena, että se laskee 30% samaan aikaan tuo vapaa kassavirta, kun todellisuudessa tehdään enemmän liikevaihtoa kuin koskaan. Ja mitä sijoittamisessa sanotaan aina siitä, että mihin sen osakkeen hinta perustuu? No lähtökohtaisesti varmaan ne tulevaisuuden kassavirrat. Joo, nimenomaan. Eli nimenomaan ne kassavirrat, ei se tulos, joka saattaa piilottaa erinäköisiä asioita alleen. Että niin kuin jotkut analyytikot on hyvin sanonut, niin tulos on semmoinen asia, mikä voidaan niin kuin erinäköisillä kirjauksilla, niin sitä voidaan muuttaa suuntaan tai toiseen, mutta se kassavirta on se, mikä paljastaa sen, mitä siellä oikeasti tapahtuu. Ja tämä vaan antaa niin kuin sen niin kuin mittakaavan ja sen kuvan, että mitä tuolla oikeasti tapahtuu tällä hetkellä. Eli niin kuin osittain voisi sanoa, että niin kuin investointi korjattuna, niin jopa noiden yrityksien ikään kuin se kassavirta kautta tulos vähän niin kuin on kääntynyt laskuun tällä hetkellä, kun on niin isoja. Ja nyt niin kuin se iso kysymys oikeastaan tuolla megacapeissa kokonaisuutena on se, että pystyykö ne luomaan niin ison bisneksen tuosta tekoälystä, että ne maksaa nyt nämä massiiviset investoinnit takaisin, ja mikä on se aikataulu, milloin se tapahtuu. Koska jos se ei ala tapahtumaan pian, niin johtuen siitä, että kun ne poistot alkaa pikkuhiljaa kumuloitumaan, jaksottumaan, että kun ne vuoden 2024 investoinnit, ne jaksottu periaatteessa viime vuodelle, sekä sitten sen poistoaikataulun mukaisesti nyt tuleville vuosille. Ja nyt taas niin kuin tänä vuonna tehdään taas massiivista investointia, ne lähtee jaksottumaan tälle vuodelle ja tuleville vuosille. Niin nyt joka vuosi lähtee kumuloitumaan näitä isoja poistoja käytännössä tästä eteenpäin. Eli niin kuin koko ajan voisi sanoa näin, että kasvaa se paine siellä, että seuraavana vuonna on pakko tehdä niin kuin isompaa tulosta tällä tekoälyllä kuin aikaisemmin. Nyt me nähdään, että mikä se Microsoftin tekoälyliikevaihto on, niin jos mietitään, että se kokonaisliikevaihto oli se 70 miljardia, niin tällä hetkellä ollaan tuossa 13 miljardin annualisoidussa tahdissa, mikä tarkoittaa sitä, että se tahti tuossa viime kvartaalissa oli 3,25 miljardia. Eli se on hyvin pieni vielä siitä niin kuin kokonaisuudesta se tekoäly
liikevaihdon osuus, ja sen pitäisi kasvaa erittäin vahvasti nyt, jotta niin kun on mahdollisuutta edes siihen, että tulevina vuosina lähdetään menemään edes nollaa kohti siinä, että kuinka paljon investoidaan, kuinka paljon saadaan tehtyä sit sille tulosta. Koska toikin on vielä liikevaihto, niin toi ei ole vielä sitten se tulos, vaan se tulos on sitten jotain niin kuin paljon pienempää, eli se on ehkä 30-40% siitä en muista tarkkaan, mikä tuo Microsoftin nettotulosmarginaali on tällä hetkellä. Mutta näissä isoissa yhtiöissä alkaa pikkuhiljaa korostumaan se, että nämä näyttää niin kuin loppupeleissä pinnan alta tarkasteltuna kalliimmalta tällä hetkellä, kun ne näyttää sillä nykytuloksella, mikä on niin kuin ollut niin kuin vahva ja kasvaa tähän mennessä, koska se kassavirta on kääntynyt oikeasti laskuun näissä. Tuntuu siltä, että näillä kaikilla megakäpeillä on nyt niin kuin kaikki munat samassa korissa. Joku ehkä näkee sen sitten mahdollisuutena, joku ehkä uhkana, mutta tämän tekoälyn pitäisi kyllä onnistua nyt todella niin kuin oikein kunnarimaisesti. Sen pitäisi onnistua, mutta toisaalta kyllä tässä niin kuin valon pilkahduksiakin on samaan aikaan. Että jos miettii, mitä puhuttiin viime viikolla ja mitä on viikon aikana tapahtunut siitä. Eli jos katsotaan vaikka tämmöistä yhtä benchmarkia kuin Humanity's Last Exam, minne on kerätty muistaakseni tuhansia vaikeita kysymyksiä tiettyjen alojen eksperteiltä ja professoreilta ja niin kuin tekoälyt on pärjännyt siinä keskimäärin aika heikosti tähän mennessä. Eli viime viikolla, kun kuvattiin, niin itse asiassa se DeepSeekin R1 oli paras tässä tekoälybenchmarkissa, ja se sai alle 10% niistä kysymyksistä oikein. Mutta mennään viikkoa eteenpäin, päästään perjantaihin, OpenAIlta tulee vastaus tuohon DeepSeekin uuteen malliin, eli sieltä tuli heidän O3-minimalli, ja se pärjää sitten taas jo paremmin kuin tuo DeepSeekin aikaisemmin julkaisema malli, ja sen tuommoinen niin kuin high-versio, joka käyttää vähän enemmän siihen päättelyyn aikaa, niin saa 13% vastauksista oikein. Eli siitä tulee paras tekoälymalli siihen mennessä, niin kuin ainakin tämän benchmarkin mukaisesti. Ja se on myös sitten selkeästi halvempi kuin nuo OpenAIn aikaisemmat mallit käyttää, eli siinäkin sen API-rajapinnan kautta käyttökustannukset tippuu yli 90%. Eli mennään taas siihen niin kuin, vähän open AI-maan suuntaan, eli AI tulee kaikille niin kuin vähän vahvemmin käyttöön. Mutta perjantaista siirrytään sitten sunnuntaihin, ja OpenAIlle tulee taas uusi malli, joka perustuu sitten taas, jos se aikaisempi, joka julkaistiin, niin oli O3 Mini, niin sitten tämä Deep Research, mikä julkaistiin sunnuntaina, niin se perustuu käytännössä siihen O3-mallin siihen täyteen versioon, ja se ensimmäistä kertaa avataan niin kuin julkiseen käyttöön. Ja tämä sunnuntaina julkaistu malli saa tässä benchmarkissa oikein 26,6% kysymyksistä. Eli tässä nähdään tämmöinen niin kuin ihan kolminkertainen parannus sieltä DeepSeekin R1-mallista, mutta kuitenkin taas niin kuin valtava hyppy eteenpäin. Ja mitä tämä kaikista uusin OpenAI-malli tekee, tämä Deep Research, on se, että se tosiaankin miettii niitä vastauksia käytännössä minuutista 30 minuuttiin. Se tekee tutkimusta netissä, se käy läpi erilaisia materiaaleja ja sitä mainostettiin jopa yhtenä käyttötarkoituksena, että se voi tehdä sijoitustutkimusta. Eli aikaisemmin, kun nämä mallit on tuottanut oikeastaan aika heikkoa osittain semmoista yleisluontoista materiaalia, jos kysyy jotain sijoittamisesta tai pyytää tutkimaan jotain tiettyä toimialaa tai tiettyä yhtiötä, ne ei ole kovin niin kuin vakuuttavia, niin tämä niin kuin ainakin mainospuheiden mukaan lupaa, että tämä uusi malli tuottaa niin kuin sellautusmateriaalit, sitten olisi oikeasti hyötyä sitten jo sijoitustutkimuksenkin näkökulmasta ja monessakin muussa sitten tieteen alalla loistavaa materiaalia. Myös proffat ja niin kuin sen tiettyjen tieteen alojen harjoittajat, jotka tätä on päässyt käyttämään ennen kuin tämä tuli julkiseksi, niin ainakin on kehunut sitä, että siitä on oikeasti hyötyä ja se voi lähteä korvaamaan ihmisiä siinä tutkimustyössä ja niin kuin vähentää ainakin niistä ehkä niin kuin simppelimmistä asioista sitä ihmisen roolia. Eli isoja harppauksia nähtävästi otetaan koko ajan kyllä eteenpäin tämän tekoälyn saralla. No, tämä onkin mielenkiintoinen keskustelu, että miten tekoäly tulee vaikuttaa sijoittamiseen, koska nythän saattaa olla jo jotain rahastoikin, missä ollaan vähän hyödynnetty ainakin tekoälyä, mutta se, että jos koko ajan tekoäly paranee, niin mitä siinä loppujen lopuksi tapahtuu? Meneekö markkinat jotenkin rikki? Tuleeko markkinoista täysin tehokkaat, että ei enää olekaan ihmisten tunteita, koska tekoäly sijoittaa koko ajan täysin rationaalisesti ja silloin kaikki käyrät on vaan täysin suoria sen mukaan aina, että mitä firmat nyt kertoo, että tulokset on mennyt näin ja noin ja nyt sitten seuraava piste on tuolla ja tekoäly sijoittaa sen mukaisesti, vai onko niin, että tulee vieläkin volatiilimmat markkinat, koska sitten jos
nämä kehittyy koko ajan ja nämä kumminkin koko ajan vähän ja enemmän käyttäytyy inhimillisemmin ehkä jopa ja pyrkii optimoimaan ja tekee paremmin asioita, niin jos tulee minkäännäköisiä notkahduksia, niin sittenhän tekoäly myös hyökkää sinne markkinoille, vaikka nytkin on jo robotteja paljon markkinoilla, mutta se, että jos sinne tulee tekoäly vielä häärimään, niin alkaako markkinat heilumaan entistä rajummin aina, kun nähdään minkäännäköistä hässäkkää tuolla? Mä luulen, että jos lähdetään purkamaan sitä kautta, että mikä työ on helpoiten korjattavissa tämmöisellä tekoälyllä, jolla on resurssit tutkia periaatteessa kaikki siihen aiheeseen liittyvä informaatio ja muodostua siitä nopeasti luotettavia ja monipuolisia sisältöjä ja analyysejä, niin se on tietenkin se analyytikon työ, joka ekana kärsii siinä. Et jos mietitään vaikka sitä, että yhtiöltä tulee uusi raportti, kilpailijoilta tulee uusia osavuosikatsauksia, niin tekoäly pystyy koostamaan siinä vaiheessa, kun se on tarpeeksi pitkälle kehittynyt, niin paljon nopeammin, kattavammin ja monipuolisemmin todennäköisesti siitä sen niin kuin näkemyksen, sen yleisnäkemyksen nimenomaan. Se, missä tullaan niin kuin ongelmiin sen tekoälyn suhteen, on ehkä ennemminkin se, että mikä se kurssireaktio on, koska siihen on niin monta eri tekijää, jotka voi vaikuttaa siihen osakekurssiin, koska niin kuin tiedetään, niin osakekurssien ennakointi on ehkä enemmänkin sitten taidetta kuin tiedettä, ja se tekoäly on siellä tiedepuolessa varmasti vahva, koska ne menee aina tiettyjen ikään kuin kaavojen mukaan, jos mietitään sitä ikään kuin liiketoimintalogiikkaa, sen bisneksen kehitystä. Sitä on paljon helpompi analysoida kuin sitten taas sitä kurssikehitystä, johon liittyy enemmän psykologiaa ja mikä on enemmän siellä ikään kuin taiteen puolella. Nyt jos miettii sitä kehitystä, mitä me ollaan tässä viime vuosien aikana nähty, että me tiedetään se, että ikään kuin algoritminen kauppa ja tietokoneet on vahvemmin tullut sinne kaupankäyntiin mukaan, niin mitä sen jälkeen on tapahtunut, niin voi aika melkein selkeästi sanoa, että nämä kaikista ikään kuin treidatuimmat yhtiöt, niin ne on ennemmin volatiilimpia kuin ne on ollut aikaisemmin, jos mietitään Nvidiaa, Teslaa ja kaikkia näitä suosittuja yhtiöitä, tällä perusteella voisi melkein sanoa, että ainakaan se, että sinne on tullut valtavat trade-out-volyymit algoritmien ja muiden tietokoneiden kautta, niin ne ei ole vähentänyt sitä volatiliteettia, että ne on enemmänkin lisännyt sitä. Tuolla perusteella ainakin sanoisin, että lyhyellä aikavälillä se tietokoneiden mukaan tuleminen ei tule ainakaan tehostamaan niin nähtävästi sitä kauppaa, että se volatiliteetti todennäköisesti lähtisi pienenemään. Mutta ennen kuin mennään salkkuihin, niin nopea vielä muutamat makroluvut, mitä oli tässä viimeisen viikon aikana tullut. Ilmeisesti seuraavaksi BKT. Kyllä. Eli tässä voi sanoa, että kun saatiin tuo neloskvartaalin bruttokansantuote 2,3% kasvua vuositasolla annualisoituna Jenkeissä, eli talous voi hyvin siellä, käy hyvin, no se me oikeastaan tiedettiinkin, ja kun Trump on ehkä niin kuin sättinyt sitä, miten heikon talouden hän on saanut Bidenin hallinnolta, niin se ei pidä paikkaansa. Eli talous voi erittäin hyvin, ja oikeastaan ei voi sanoa, että olisi mitään niin kuin selkeitä merkkejäkään siitä, että se voisi kääntyä huonompaan suuntaan tällä hetkellä. Eli Jenkeissä kaikki hyvin, että se niin kuin ongelma ennemminkin liittyy sitten kaikkiin muihin markkinoihin kuin Jenkeihin. Ja jopa niin kuin jos katsoo eilen tullutta ostopäällikköindeksiä nimenomaan se teollisuuden puolelta, niin jopa se nyt vuosia Jenkeissä ainoita näitä niin kuin heikoimpia sektoreita ollut, niin näyttää kääntyvän plussan puolelle. Eli Jenkkien ostopäällikköindeksit korkeimmalla tasolla moneen vuoteen. Ja tämä on sitten taas niin kuin ehkä tervetullut uutinen myös Euroopalle, ja Suomelle etenkin, joka on hyvin teollisuuspainotteinen, ja jos tämä lähtisi tämä teollisuussykli vihdoinkin käyntiin sen pitkän niin kuin heikon jakson jälkeen, niin tämä on niin kuin ehdottomasti positiivinen uutinen myös Suomen näkökulmasta. Ja yksi mielenkiintoinen datapointti, eli kun ollaan puhuttu siitä, että yleensä silloin, kun ollaan menossa taantumaan, niin pankkien lainananto lähtee kiristymään, ja niin kuin nähdään historiasta, tuossa on dataa viimeiset 30 vuotta aina, kun mennään korkealle tuossa graafissa, eli pankista on vaikea saada lainaa, niin silloin ollaan yleensä semmoisessa taantumatyyppisessä tilanteessa. Ja tässä on taas hyvä esimerkki siitä, että kun ollaan puhuttu näistä erilaisista indikaattoreista, jotka on periaatteessa viime vuosina aikana noussut semmoiselle tasolle, että aina kun ollaan niillä tasoilla, niin ollaan taantumassa. Niin tässä on taas yksi hyvä esimerkki siitä, että tällä kertaa ei menty taantumaan tässäkään, vaikka noustiin tuonne korkealle tasolle tässä pankkien niin kuin kiristyneessä lainanannossa. Ja nyt ollaan jo palauduttu sieltä selkeästi tänne niin kuin täysin normaalille tasolle. Eli voidaan sanoa, että niin kuin se taantumahälytys, mikä saatiin todella monessa eri indikaattorissa viimeisen parin vuoden aikana, niin on osoittautunut sitten vääräksi ja niin kuin harvinaiseksi signaaliksi siinä mielessä, että aikaisemmilla kerroilla joka kerta oltiin taantumassa, kun saatiin samantyyppisiä signaaleita.
Ja aivan normaalisti vielä tämä markkinanäkemys laidi tänne loppuun. Eipä tässä oikeastaan mitään muutoksia, mutta tämän viikon perjantaina tulee vielä työllisyystilastoja tuolta USA:n puolelta. Ja vahvoja tilastoja odotetaan jälleen, eli 169 000 uutta työpaikkaa odotetaan, että tammikuussa olisi luotu jenkkitalouteen, mikä vastaa sitten taas semmoista niin kuin hyvinkin normaalia ja tervettä tasoa siellä. Ja niin kuin ollaan puhuttu, niin markkina on vahvassa nousutrendissä niin paljon kauan kuin ollaan 5600 pisteen yläpuolella SP500-indeksissä, niin kannattaa ennemmin näitä erilaisia dippejä käyttää ostopaikkoina. Totta kai tariffisota elää ja kukkuu ja saattaa olla tilanne muuttuu, mutta sitähän me täällä sitten silmä kovana seurataan. Päivitetään tilannetta ja tosiaankin varmasti tämä uutisvetoinen markkina tulee jatkumaan tässä seuraavien kuukausien aikana ja toisaalta jopa itse toivoo semmoista niin kuin jonkunlaista ylilyöntiä, että saadaan vaikka se 5% pois tuosta markkinasta hyvinkin lyhyessä ajassa, niin ehdottomasti on siinä vaiheessa kyllä ostamassa. Ja sitten kurkitaan meidän salkkuihin. Meillä oli tullut vähän kommenttiakin tuonne jonnekin videoon, että eikö nyt katsota salkkuja, kun Tuomaksen salkku sulaa ja uraanilaput ei lennäkään. Kyse siis ei ollut siitä, vaan me vaan pyhitettiin jakso täysin tekoälylle. Mutta hei, nyt katsotaan niitä salkkuja ja ihmetellään, että miten niissä on nyt viime viikkoina oikeastaan mennyt. Ja ilmeisesti tässä on sullakin 3 riviä salkussa, mutta siellä on ollut useampia rivejä nyt tässä viimeisen viikonkin aikana. Niin haluatko kertoa niistä? Joo, siis niin kuin yllättävän sivuttain on mennyt toi salkun kuvaaja tämän vuoden, vaikka siellä on ollut isoja laskuja ja isoja nousuja niissä yhtiöissä, mutta ne on tasapainottanut toisiaan aika hyvin siellä itse asiassa. Eli käytännössä silloin viime viikolla, kun DeepSeek laski selkeästi noita erilaisia puolijohdefirmoja, niin mulla oli Micronia silloin salkussa. Ja käytännössä 2 kaupankäyntipäivän aikana sain Micronista semmoisen 15% tappion, mutta onneksi samaan aikaan sitten kuitenkin muita yhtiöitä oli viime viikolla, jotka pärjäsivät siellä hyvin. Ja sitten taas viime viikolla mä otin salkkuun Teslan osavuosikatsauksen jälkeen Teslan longituotetta, koska se osari oli niin käsittämättömän huono, ja yhtiön kurssi ei laskenut edes siihen, joten totesin, että tässä on niin kuin ehkä potentiaalisempaa, että se jatkaa nousuaan. Perjantaina, kun olin torstaina ottanut sen position illalla, niin perjantaina se nouskin aika vahvasti 5% ennen kuin sitten saatiin näitä tariffiuutisia, se lähti erittäin vahvaan laskuun. Perjantaina otin myös sitten shorttia Nvidiaan, koska tällä hetkellä sen fundamentit vaikuttaa aika heikoilta ja uskon, että siinä on potentiaalia ainakin, että uusia huonoja uutisiakin tulee niin tariffien näkökulmasta kuin myös siitä näkökulmasta, että iso osa Nvidian liikevaihdosta tulee Singapore-Kiina-akselilta tällä hetkellä ja voi olla, että tulee jotain uusia vientikieltoja siihen suuntaan sen takia, että ei haluta antaa aasialaisille tai erityisesti kiinalaisille sitten noita Nvidian siruja, edes niitä, mitä sinne tällä hetkellä saa vietyä, koska niitä viedään niin kuin massiivisia määriä sinne tällä hetkellä kuitenkin. No, sitten tuli tämä yllätys käytännössä viikonlopun aikana siitä, että tariffisota kiihtyy ja siinä oli kuitenkin tässä sitten riskinä se, että saadaan jonkinlaisia hyviä uutisia siinä päivän mittaan ja kun Nvidiasta sai niin kuin käytännössä 1 kaupankäyntipäivän aikana 80% tuoton siitä viputuotteesta, minkä otin niin suljin sen ja sitten samaan aikaan, koska näytti siltä, että Tesla saattaa taas niin kuin valua sinne mun stop-lossit tasolle ton heikkojen uutisten takia tuon tariffisodan suunnalta, niin suljin myös sen. Eli käytännössä se Nvidia-positio oli selkeästi isompi, niin siitä sai jonkun verran tuottoa ja Teslasta tuli taas jonkun verran tappioon. Ja taas nämäkin niin kumosi toistensa vaikutuksen tuossa salkussa, vaikka sinällänsä oli niin kuin isoja heilahduksia molempiin suuntiin, jotka olisi itsessään heiluttanut prosenttiyksikkötasolla ja koko salkukin tuottoa, mutta sivuttaen mennään tällä hetkellä tuolla salkussa joka tapauksessa. Et periaatteessa sinne on osunut tuommoisia pieniä pommeja molemmilla viikoilla, mutta sitten loppupeleissä ne ei kuitenkaan niin kuin pahasti aiheuttanut hittiä salkkuun, koska siellä on ollut taas niin kuin voitollisia positioita kanssa. Nyt jos miettii, katsoo tuota salkkua, mitä siellä on tällä hetkellä, eli Finnairia, Mercado Libre, sitten Virtunen, Bitcoin, ETPtä, niin tuo Finnair on aika mielenkiintoinen siitä näkökulmasta, että se osake on ollut aika vahva nyt viime aikoina. Se on lähtenyt vihdoinkin nousuun ja pikkuhiljaa se spekulaatio kuitenkin siitä Ukrainan rauhasta saattaa niin kuin lähteä vielä vahvemmin liikenteeseen, jos tulee jotain hyviä uutisia siitä. Ja mä luulen, että se osake voi olla semmoinen, missä kannattaa roikkua vielä mukana, vaikka se onkin noussut jo 10% tuolta ostohinnasta ja usein on niin kuin hakenutkin tämmöisiä 10-15% tradeja, niin tuossa Finnairissa pyrin istumaan pidempään kyydissä, jos niin kuin se rauhatreidi toteutus
Mercado Libre, se on ollut kanssa aika vahva ja se näyttää taas niin kuin hyvältä teknisestikin. Se on noussutkohan se oli joku vaan keskiarvo yläpuolelle ja roikutaan siinä kanssa mukana. Ja sitten taas Bitcoin, siinä on ihan pakko istua kyydissä tällä hetkellä, koska ei koskaan tiedä, että missä vaiheessa tulee se uutinen sieltä jenkkihallinnosta, että nyt laitetaan printerit käyntiin ja ostetaan bitcoinia niillä rahoilla ja siinä voi tulla sitten isojakin liikkeitä hyvin nopeasti. Eli ennemminkin olisi lisäämässä tällä hetkellä bitcoinia kuin myymässä tuota positiota. Tämmöisiä liikkeitä, mutta pitkästä aikaa isoja liikkeitä sun salkussa. Tämä näyttää aivan täysin erilaiselta kuin aikaisemmin. Mitä on tapahtunut? Joo, siellä on nyt se tyhjäys käynnistynyt, mistä on puhuttu jo pidemmän aikaa, mutta nyt sitten ehkä aikaisemmin oli tarkoituksena, että siirtäisin niitä sinne uraani ETFiin, koska selkeästi se osakepoiminta ei onnistunut ja jouduin päästämään ne irti, vaikka viime jaksossa tai jossain jaksossa taisin sanoakin, että on vähän rakastunut siihen Global Atomickiin, mutta mä oon ottanut niin paljon turpaa siltä, että jotkut parisuhteet on vaan semmoisia, että ne pitää joskus rikkoa, että voi lähteä parantumaan niistä, niin päästin hänestä irti ja nyt sitten siellä ei ole enää yhtäkään niin kuin yksittäistä uraaniosaketta, siellä on enää ETF jäljellä ja sitten siellä on tuo MicroStrategy, joka on sitten tämä jotkut sanoo, että tämmöinen niin kuin Bitcoin holding-yhtiö, mutta sitten jotkut on ehkä niin kuin meikäläinen siinä kelkassa, että ennemmin Bitcoin Yield-firma, eli loppujen lopuksi ideana on se, että osakkeen omistajana sä omistaisit koko ajan enemmän ja enemmän Bitcoinia, ja se on niin kuin se betsi sen takana. Mulla on edelleen semmoinen fiilis, että se uraani on kans suhteellisen lyhyellä, eli semmoisella joidenkin vuosien aikatähtäimellä on varmaan ihan hyvä betsi, mutta tällä hetkellä se jotenkin on vähän jäähtynyt se sentimentti siellä. Eli kun katsoo oikeastaan minkä tahansa uraanilapun hintaa, niin ne keskimääräisesti on tulleet aika tärkeiden tukitasojen alapuolelle, mikä ei teknisesti ottaen ole mikään hirveän hyvä juttu. Ja se on oikeastaan yksi syy, minkä takia mä oon näistä lähtenyt sit vähentää tosi radikaalisti. Et mä en halua olla enää niissä firmoissa, jotka, varsinkin jos mä oon ollut niissä voitolla, niin mieluummin ottaa nyt ne voitot kotiin ja ne, mistä mä oon ottanut turpaa, niin lopettaa sen turpaan ottamisen. Ja jos se sentimentti ja tekninen kuva muuttuu niissä, niin totta kai voi ruveta taas lisää painoa siellä, mutta kyllä mä tällä hetkellä uskon, että se vaihtoehtoiskustannus istua uraanilappujen kyydissä versus se, että mä olisin nyt jonkinnäköisessä Bitcoin-betsissä mukana, niin uskon, että se Bitcoin-betsi on tällä hetkellä se tuottosampi, ainakin niin kuin vuodelle 2025. Näin, eikä me päätetä tähän ja ihmetellään sitten taas viikon päästä, että mitä kaikkea on tapahtunut markkinoilla. Näin me tehdään ja muistakaa pistää peukkua, pistäkää kanavaa tilauksia ja kaikki muutkin Nunetin somekanavat seurantaa ja kommentoikaa ihan mitä lystäätte ja ensi viikolla nähdään ihan normaali tapa. Koitaan vaikka vastailla katsojien kysymyksiin. Hei, loistava idea. Nähdään ensi kerralla. Moro! Hyviä treidejä. Tässä esitetty ei ole, eikä sitä tule käsittää kehotukseksi merkitä, ostaa tai myydä arvopapereita. Sijoittajan tulee sijoituspäätöksiä tehdessään perustaa päätöksensä omaan arvioonsa sekä ottaa huomioon omat tavoitteensa ja taloudellinen tilanteensa. Rahoitusvälineiden arvo voi nousta tai laskea. On olemassa riski, ettet saa sijoittamiasi varoja takaisin.